Sanomista ja seuraavassa lyhyesti metsäsi kuulumiset. Jos haluat myös nähdä, miten juuri sinun metsäsi osaa parhaiten kasvaa, kukoistaa ja tuottaa, tarvitset Metsälehden, metsäsi riippumattoman äänen kannattajan. Ajankohtaiset uutiset, asiantuntijat ja parhaat neuvot tulevat luoksesi kotiin kannettuna 2 kuussa ja ruudullesi aina kun haluat. Tutustu maksutta jo tänään osoitteessa metsälehti.fi. Metsälehti. Polku omaan metsään. Paras sekoitus.
giving me your love.